Kiitoksia. Tosiaankin tänne kun tulin, niin Aila oli tuossa ovella vastassa ja Aila sanoi, että nyt Pekka valitettavasti ei pääsikään ja niin edelleen. Ja mä ensin vähän, kun hän pyysi, että voisin vähän paikata, että en mä voi Pekkaa paikata, mutta sitten mä oivalsin, että mä saan Pekan tässä niin velkaa minulle ja se on äärimmäisen tärkeää. Pekkahan on tietenkin Oulun kaupungin rakennustarkastuksen johtaja. Niin hän on myös rakennustarkastusyhdistyksen puheenjohtaja erittäin merkittävässä roolissa, kun uusia asetuksia ja määräyksiä sorvataan. Ja niitä väännetään vieläkin. Ja yhdessä asiassa tarvitaan rakennustarkastusyhdistyksen apua. Ja sen takia suostuu tänään. Lyhyesti käyn läpi, tai en tiedä onko pitkästi sitten ja pitkistyttävästi, mutta mitä nämä määräykset ja säännökset sitten tässä on tuolta ja mistä ne johtuu? No, lähden aika lailla kaarella, mutta että ymmärrätte, mistä tämä kaikki tulee. Ilmastokokoukset ja täältä tulee hyvin voimakas ohjaus YK:n kautta jo tänä päivänä ilmastosopimusten kautta eri valtioille ja niin päin pois, että miten määräykset pitää kehittää, että hiilijalanjälki pienenee. Nykyinen rakentamista oleva lainsäädäntö pohjautuu Kioton ilmastosopimukseen ja me kaikki tiedetään, että Pariisin ilmastosopimuskin on jo tämän jälkeen tehty. Ja kun Pariisin ilmastosopimus on tulossa, niin se muuttaa vielä meidän niin määräys- ja regulaatiota aika voimakkaasti. Eli YK ohjaa, täällä on ilmastonmuutokseen ja rakentamiseen kestävään kaupunkirakentamiseen liittyviä ohjelmia YK:lla. Euroopan unioni, sitä sitten painotetaan täällä Euroopassa ja Suomen osa Eurooppaa on tietenkin siinä mukana. Ja miksi sitten rakentamiseen tämä liittyy niin voimakkaasti, niin tässä näkyy syy. Eli 30% kasvihuonekaasuista, 40% primäärienergiasta, 50% raaka-aineista kuluu rakennussektorilla kiinteistöissä. Elinkaaren aikana ja jo valmistusvaiheessa. Eli rakennettu ympäristö kuluttaa paljon energiaa ja materiaalia ja tuottaa runsaasti päästöjä. Että jos te mietitte, että liikenne tai lentoliikenne, niin ne on niin kuin pienempiä palasia piirakassa. Sen takia tämä kiinteistö ja rakentaminen on tärkeä osa. EU tavoittelee nyt ja jatkossa. Tämä on vanhaa tietoa periaatteessa Kioton ilmastosopimuksen pohjautuvaa. Mutta täällä selkeästi oli se ajatus 5-4 vuotta sitten, niin oli, että nyt kaikki rakennukseen tulee hyödyttävät lisäeristykset ja eristysvahvuuksia lisätään ja niin edelleen, että energiankulutus saadaan nollinen. Ja tätä kauttahan keskustelua, sitä käytiin lehtien palstoilla, sitä käytiin kahvipöydissä, sitä käytiin hirsitalousuuden hallituksissa. Miten esimerkiksi hirsitalo teollisuuden käy, jos meidän pakotetaan lisääristämään hirsitaloa? Ja se skenaariohan oli uhkaskenaario se, joka on nähty muualla markkinoilla jo tälläkin hetkellä, että mikäli määräyksessä mentäisiin siihen, että hirsirakennus on aina lisääristettävä, niin se kustannussyistä hirren vahvuus ohenee ja kohta meillä on puutalo, jossa on paneelipinta. Eli hirsitaloteollisuudelle se ihan oikeasti olisi merkinnyt loppua. Ranskassa tämän tyyppisiä ajattelu mentiin ja suomalaisten hirsitalovietien vienti Ranskaan ainakin notkahti siinä vaiheessa, kun tämmöinen regulaatio tai määräyskehitys tuli pari vuotta sitten. Eli tämä on oikeasti uhka. Mutta tässä on sitten nykyisin vuodenvaihteessa tulleet uudet määräykset, E-luvun raja-arvoiksi ja niin edelleen. Ja näistä luvuista voi sillä tavalla sanoa, että ne on tiukat, ne on pikkasen tiukentunut joltakin osin, mutta saavutettiin se todellinen voitto, koska silloin kun Löfyn Mikko, jolle mä pyydän kohta niin kommentoimaan vähän näitä asioita tuosta Kontion suunnittelujohtaja, niin istuttiin 3 vai 4 vuotta kun sitä aikaa ministeriössä eka kerran näistä asioista puhumassa, kun oli tiedossa, että 18 vuoden alusta tulee uudet määräykset energiatehokkuuspuolella. Niin kyllä siellä neuvottelu virkamies sanoi ensimmäisenä, että eikö se hirsitalon teollisuus voisi taipua siihen, että ne lähdetään lisääristämään hirsitaloa. Mutta
No oikeastaan tässä vaiheessa mä antaisin Mikolle puheenvuoron tuosta, jos Mikko voisit vähän kuitata, kertoa, mitä nämä käytännössä tarkoittaa, miksi tulee tyyppisiin tai tiettyyn huojennuksiin, että on mennyt. Tuo puhumaan tänne puhuta. Joo. Tämä oli lennossa. No niin, se oli nyt, joo, näin syvensä meni. Tai ei mitään. Niin tosiaan nykyään on työtuntija tekninen johtaja, ihmisoikeuksia ja OTT:ssä tosi teknisen ryhmän puheenjohtajana toiminut muutama vuoden ja meillä on sellainen aktiivinen tekninen ryhmä ja Seppo siinä meidän kanssa sitä pyörittelee. Paljon käydään ympäristöministeriön kanssa kaikesta lainsäädännöstä, määräyksistä keskustelua. Tälläkin viikolla mennään kaksi jotain täällä eri asetuksista kuin nyt energiaväärin. Mutta lyhyesti tästä oikeastaan, mitä me silloin sanotaanko 2008-2003, ensimmäisen kerran 2008 oikeastaan kiristui aika rajusti energiamääräykset. Ja silloin haikennusrakenteita rakennettiin omakotitaloja ja huvioita vapaa-ajakäyttöön ja ympärivuotisen käyttöön. Ja silloin me oikeastaan hyvin pietettiin huoli siitä, juuri mistä Seppo sanoi, että massiivikirisi säilyttää asennossa. Ja säilyttikin hyvin ja Suomessa saatiin oikeastaan Euroopan parhaat energiamääräiset tuli kompensaatioperiaatteet ja kirsikin siellä välissä ja kaikki muut rakenteet oli tasavertaisia. Mutta sitten me unohdettiin silloin, että voisi tulla joskus sulullisia rakennuksia. Eikä oikeastaan ole niistä mitenkään. Ja siellähän energiamääräiset oli aika tiukkia ja olivat tuossa nyt viimeisen määräyskehityksessä aikana niin 2016-2017 tiukkenemassa tosi paljon. Tämä kun tämmöistä kirsikampusta ei pystyisi enää rakentamaan. Se olisi mennyt semmoisena ne määrät läpi. Ja noittiin siitä kantaa huolta ja tehtiin laskelmia ja osoittiin, että se kirsirakennus on energiatehokas, mutta se tarvii tietynlaisia huojennuksia. Ja oikeastaan se huojennukset taettiin sitä kautta, että käytännön, se teorian laskenta ja käytännön energiakulutus on aivan eri. Se laskenta ei käytännössä ei kuluta niin paljon ja sitten se kompensoitiin tietenkin sitä energiankulutusta sillä, että kuinka paljon se sitoo hiilidioksidia ja kuinka paljon ekologinen materiaali on käytössä. Ja jonkinmoisia raja-arvoja saatiin, että noin kerrosalalle raja-arvo, että 5 kilometrituntia enemmän saa rakennuskuluttaa päiväkotien opetusrakennussa, jossa on yli tuhanteen. Tai enintään ne tuhantelia, niin tämmöiset pienet päiväkodit ja muut pystytään nyt tekemään sitten myöskin massiivipuusta. Enää oikeastaan puhuta pelkästään hirjoittamaan massiivipuusta, niin se on sitten jälkeen luokitellaan tuohon. Ja sitten 15% pientalossa voi olla energiakulutus normaalissa tuollaisessa rankanopuutuksessa kivirakentamassa. Samoin perusteen ekologiseen ja siihen todelliseen energiakulutukseen verrattuna. Eli tämmöisellä pienillä huojennuksella ja perustuen energiaa, tai siis oikeastaan tämmöiseen ympäristölaskentaan ja tulevaisuuden kiinnitykseen päästä laskentamaan. Näitä poikkeuksia vähän saatiin. Hyvä, kiitos Mikko. Ja ihan lyhyesti tästä sitten jatkoa sillä tavalla, että tokihan tässä on muitakin muutoksia tullut, eli palomääräykset. Ihan lyhyesti kuitetaan tämän sillä tavalla, että ne on pikkasen mennyt eteenpäin. Ja tuupintaa voi olla enemmän näkyvissä mitä aikaisemmin. Ja sitten nyt oikeastaan tullaan tähän, että kun kaupunginjohtaja sanoi aluksi, että Pudasjärvi on julistautunut ja on se hirsipääkaupunki. Mä sanon ihan näin, että Pudasjärvi on maailman hirsipääkaupunki monessakin mitassa mitattuna. Täällä on maailman suurin hirsitalon valmistaja, hirsirakennusten valmistaja Kontio. Ja täällä on tehty, niin kuin näkyy tästä kalvostuksella oikein tarkkaan katsoa, niin siellä on alasarjalla vuonna 2008. Eli 10 vuotta tehty tutkimus, VTT on näissä kaikissa rakennuksissa suurin piirtein kolmannut tuohon aikaan. Ja
tehty sellaista tutkimusta, jonka avulla esimerkiksi tämä kalvo, mikä tuossa nyt näkyy, niin tämän tyyppisiä tuloksia on saatu. Ja näillä siellä ministeriössä nimenomaan on saatu päätä käännettyä, että on muitakin asioita kuin pelkkää energiarakentamisessa. Ja se yhdistettynä siihen, että kun tulevaisuus on vielä siellä miljardin laskennassa, niin tällä massiivisella puulla on huomattu olevan paljon muita etuja kuin pelkkää energiaa. Ja nyt kun juuri tämä tutkimus ja selvitys esimerkiksi pohjautuu VTT tekemään selvityksen tästä rakennuskompleksista. Ja niin kuin nähdään, niin tässä nimenomaan hyvin erottuu se, että tuo 2 vuoden rakennusaika, siinä voidaan hiilijalanjälkeä tehdä rajusti rakennusmateriaalin valinnoilla, jota 50 vuoden elinkaaren aikana ei koskaan esimerkiksi betonisäntit saa takaisin, vaikka se kuluttaisikin vähän lämmin. Eli rakennusmateriaalilla on hirvittävä ero. Ja rakennusmateriaali on se, että on uusiutuva ja on uusiutumattomia. Se on ihan sama asia hiilijalanjäljen kannalta kuin uusiutumaton energia ja uusiutuva energia. No niin, mä mainitsin Pariisin ilmastosopimuksen. Se on olemassa. Sitten kun me lähdetään tähän sopeutumaan, nämä nykyiset toimenpiteet, lainsäädännöt, ne ei tule liittämään lähellekään sitä, mitä tulevaisuus on. Eli meille tulee entistä tiukempia vaatimuksia rakennuspuolelle. Suomessa on hirvittävän hyvin toimiva ympäristöministeriö, keskusteleva, avoin. Sinne oikeasti pääsee sisään ja voi vaikuttaa, kun vie faktaa, vie tutkimustuloksia. Ja sitten, niin kuin Ruotsissa kävin tuossa vuosi sitten, niin ne kertoi, että elkää kateeksi suomalaisia, että teillähän ministeriö tekee tämmöisiä tiekarttoja. Teollisuus tietää, mihin ollaan menossa. Ja näin se on. Tässä on yksi tiekartta siitä, mihin ollaan menossa tuon Pariisin ilmastosopimuksen kanssa. Jatkossa mennään näihin elinkaarihankkeisiin. Lasketaan hiilijalanjälkeä, huomioidaan materiaalien hiilikierto ja se tulee sitten rakennusmääräyksiin tällä tahdilla. Vajaan 7 vuoden päästä meille hiilijalanjälki lasketaan rakennuslupavaiheessa. Ministeriö kannustaa ja nimenomaan ohjaa julkisia rakennushankkeita vähän edelläkävijöiksi. Ministeriössä on tehty oppaita, miten kilpailutetaan, että näihin päästään, mitkä on ne kriteerit ja näin päin pois. Onko sitten Suomi edelläkävijä? Niin kuin sanoin, niin tässä Euroopan unionissa on sama kehitys globaalistikin. Muualla ollaan jopa pidemmällä näissä asioissa. Ei ole tätä, että Suomessa jotenkin niin kuin direktiivien kanssa orjallisesti ollaan sitten etunenässä menossa. Esimerkiksi Hollanti on hyvin rohkeasti etunenässä menossa. Ja tässä tullaan sitten, tämä on toitsi viimeinen kalvo tietysti, että kun katsotaan tätä, niin tämä kiertotalous on se päivän teema, että kaikki pitäisi saada kiertämään, niin myös rakennustarvikkeet ja rakennusmateriaalit. Ja ensimmäinen juttu rakennusmateriaalilla ei ole se, että ne poltetaan käytön jälkeen, niin kuin hirsikin on hyvä materiaali käytettynä ja sitten vaikka polttaa. Mutta kyllähän te tiedätte, että mikä on Suomessa arvokkain 100 vuotta vanha rakennusmateriaali, joka ei missään tapauksessa mene uuniin. Sehän on hirsikin. Se kiertää ja tässäkin kaaviossa, kun näette, niin siinä vaiheessa kun mennään sitten tuonne purkuvaiheeseen, niin kukaan muu rakennusmateriaalin valmistaja, talotoimittaja ei pysty tekemään sellaista rakennusta, joka sellaisenaan kiertää uutta. Ja te kaikki tiedätte jonkun hirsirakennuksen, joka on siirretty jostakin ja muistunut toiseen. Eli mennään vielä sitten kaksi niin kuin kovaa faktaa. Toinen on se, että puun rakentaminen ei Suomesta hävitä metsiä. Meillä ei ole mitään painetta puun rakentamisen lisäämisessä, että meillä pitäisi ruveta entistä enemmän hakkaamaan Suomessa metsiä. 70% suomalaisesta sahatavarasta menee sellaisena vientiin, siinä on valtava potentiaali jalostaa vaan pidemmän.
Ja toinen asia on sitten se, että millään muulla raaka-aineentoimittajalla kuin puulla ei ole alkuperää noin kiistattomasti merkitty alkuperän merkinnöin, eli näillä sertifikaateilla kuin puulla ja metsällä. Kiitoksia.